sekä Cheta Male Puola, Aleksei Savinkin, Neuvostoliiton kakkosjoukkue. Matto 2, ottelu numero 262, sijoista 1 ja 2, Tibor Zivos, Unkari, Alexander Kurt Jantsev, Neuvostoliitto. Matto 3, ottelu sijoista 5 ja 6, Josef Mertz, Unkari, Tomi Niemi, Helsingin painimiehen. Ja matolla 3, Josef Marks Unkarista saa luovutusvoiton ja sijoittuu näin ollen viidenneksi. Ja matolla 2 saa Unkarin Zivos jo toisen varoituksen. Ja kun Jantsev johtaa ottelua pisteen 6-0. Ja myöskin matolla 1 siitä Valen Puolasta saa toisen varoituksen. Siellä johdossa Savinkin pisteen 5-0.
Sigurd Jatseri johtaa Sulkeni 7-0, lähdetään tauolle ja Sivoa sillä 2 varoitusta siis tilille. Ja siirretään sarjaan 82 kiloa vapaapainia. Matto 1, ottelunumero 263, ottelusijoista 3 ja 4. Päädeli Kuuston, Ruotsi, Tommy Isaksson, Ruotsi. Matto 2, ottelunumero 264, ottelusijoista 1 ja 2. Jouni Ilomäki, Kuortaneen Kunto, Aleksei Sergejev, Neuvostoliitto. Ja kerrotaan tähän väliin samalla se, että viimeiset ottelut, eli sarja 74 kiloa, painitaan peräkkäin ja painitaan molemmat tässä matolla 2. Ja tämän sarjan 74 kiloa kilpailujärjestely johtuu siitä, että nämä ottelut televisioidaan. Sarjassa 74 kiloa ottelevat 3.–4. sijasta Jouko Salomäki, Suomi ja Peter Tenner, DDR. Sekä ottelussa sijoista 1 ja 2, Mihail Mamiasvili, Neuvostoliiton kakkosjoukkue ja Timo Niemi, Suomen nuorten joukkue. Yeah.
Siellä ruotsalaisottelussa Matola 1, eli tasaisen tahtiin tilanne siellä tasapisteessä 2-2. Ja Matola 2, Aleksei Sergejev johtaa tilanne 2-0. Matola 2 molemmilla ottelijoilla on yksi varoitus. Tämän jälkimmäisen varoituksen on saanut Sergejev ja Ilomäki pääsee Matosta yrittämään pistetilinsä avaamisen. Ja Matola 1 mennään tauolle. Siellä johdossa Tommi Isaksson, pisteen 9-2. Olssonilla yksi varoitus. Ja Matola 1 odottelu päättynyt, se on päättynyt ylivoimaisen pistevoittoon, voittaja siellä Tommi Isaksson, Ruotsi. Ja pisteet 14-2. Ja Ilomäki on aloittanut takaa, jo tilanne kaventui.
1. Ja Matala katsiottelu päättynyt, sen on voittanut Aleksei Sergejenko, jolloin oli pisteen 4-1. Ja seuraa sarjan 80. Ilie Matei, Romania, Sergei Kinaev, Neuvostoliitto. Matto 3, ottelu numero 265, ottelu sijoista 5 ja 6, Ari Lahtinen, Rauman voimailijat, Kent Gustafsson, Ruotsi. Ja Ilie Mateista kerrottakoon hieman sijoituksia arvokilpailuissa. Euroopan mestaruuskisoissa 4. vuonna 1982, maailman mestaruuskisojen 4. 1982, Euroopan mestaruuskisojen bronssia 1983, maailman mestaruuskisojen 5. 1983, Euroopan mestaruuskisojen 4. 1984, olympiakisojen hopeaa 1984, Euroopan mestaruuskisojen hopeaa tänä vuonna ja maailman mestaruuskisojen 4. tänä vuonna. Matei Matola 2 sai ensimmäisen varoituksen. Myöskin Matola 1 ja Matola 2 sai
muuttohinnassa 0.40 maksani olla yksi varoitustilillä. Thank you.
Anatola taksiin. Tämä jälkeen ottelu on päättynyt. Se on päättynyt Sergeenin aiemmin. Pistevoitto 2-0. Kuudes kansainvälinen kansanpainiturneen voittaja 1985 Aleksei Sergeenin Neuvostoliitto. Toinen Jouni Ilomäki, Kuortaneen Kusko. Kolmas Tomi Isaksson, Ruotsi. Neljäs Kulson, Ruotsi. Ja siirrytään sarjaa 100 kiloa ja sen loppuotteluihin. Patolehdyksi ottelun numero 268, ottelusijoista 3 ja 4. Ryhm Kirev, Bulgaria, Keijo Matti, Suomi. Ja Matolle 2, ottelusijoista 1 ja 2, ottelun numero 269, Bogdan Damjonski, Puola, Guram Gedehauri, Neuvostoliitto. Ja kerrottakoon Keijo Mannista sen verran, että hänellä on 26 Suomen mestaruutta. Hyvä Keijo, hyvä! Ja nämä Keijomannin mestaruudet ovat luonnollisesti miesten mestaruuksia. Ja yksi Suomessa on yltänyt useampaan mestaruuteen kuin Keijomannin, ja hän on Gustav Pihlajamäki, hänen ennätyslukemansa 28. Ja Matola 2 saa Neuvostoliiton, siis Puolan Bogdan Damjonski ensimmäisen varoituksensa. Thank you.
molemmat 0-1 ovat varoitukset tasan, kuin myös tilanne. Tilanne siellä 0-0. Ja tällä viimeksi varoitukset on saanut Keijo Manni. Komennetaan pystyyn, Keijo Mannin puolustus pitää. Matala yksi on ottelu päättynyt, se on päättynyt luovutukseen. Ei vaan Keijo Mannin ulosajon. No, Keijo Mannin loukkaantuminen ilmeisesti on syy. Ei vaan selviä. Ja Keijo Manni on siis voittaja tässä ottelussa. Sarja. Matto 1, ottelu numero 271, ottelusijoista 3 ja 4, Harri Niemi, Seinäjoen painimiehet, Matias Heinrich, DDR. Matto 2, ottelu numero 272, Josef Nagy, Unkari, John Grigoras, Romania. Ja Matto 3, ottelu numero 270, ottelusijoista 5 ja 6, Voitto Vuoreniemi, Suomi Nuoret, Alexander Even, Bulgaria. Ne Harri! Ja loppuottelussa punaisessa painiva Josef Nagy on Euroopan mestaruuskisojen bronssimitalimies vuodelta 76 ja 78. Euroopan mestaruuskisojen hopeaa 83, maailman mestaruuskisojen 4, 83. Ja John Grigoras puolestaan on juniorien maailmanmestari 83, Euroopan mestaruuskisojen 5 tältä vuodelta, maailman mestaruuskisojen hopeaa tältä vuodelta. Thank you.
Peras sai toisen varoituksen samakohan katsomaan. Ja Natsi onnistui avaamaan pistetilinsä, hän johtaa lukemin 1-0. Jamatola 1 on ottelu päättynyt, se on päättynyt Matias Heinrichin voittoon. Ja ylivoimainen pistevoitto lukemin 12-0. Jamatola 3 on ottelu päättynyt. Sarja 100 kiloa palkintojen jako, 6. kansaturnee. Ensimmäinen ja voittaja 1985. Kura Kede Ahri, Neuvostoliitto. Toinen. Bogdan Dabionski, Puola. Ja kaikesta sekannuksesta huolimatta kolmantena Keijo Manni, Suomi. Voisala Muhoksen voitto on 6. Risto Salopuro, Jyväskylän työväen paikka.